Mä kerron sulle tämän kaupungin ympäristöstä. Native Foresti ympäröi kaupunkia. Digimonit siellä eivät ole kovin voimakkaita kaupunki. Täällä on harjoitus tämmönen leiri länsipuolella. Minä uskon, että sinä menet sinne usein. Trooppinen viidakko on idässä, tuolla joen toisella puolen. Minä en tiedä siitä edempään mitään, muuta kuin että länsipuolella minä uskon, että menet sinne paljon. Siellä on vuoria, järviä ja länsipuolella joki ja se on kuoleman loppu. Ei siis, se on jotain. Jos sinä menet etelään, sitten siellä on meri. Uskon, että menet sinne usein. On myös korkea vuori pohjoisessa. Se on ihan dead endi koko hommeli. Mm. Koska tämä kaupunki on saaren keskusta, täällä täytyy olla jotain alueita pohjoisessa. Minä tsekkaan huhut kaupungista, tule takaisin ja etsi jotain. Joo. Ai niin, saadaanko me tavaroita täällä? Muistelisin, että tätä saa jotain vielä. Vai mitä, Tiitu? Panemon, eikö Tokomon? You can have this, good luck. Minä sain paljon tavaroita. Sinä voit ottaa nämä onnea. Tokomon tavaroista. Katso tavaroita. Paina lukkia, ympyrä. Sitten valitse ja katso painamalla X. Lähdetään läskeilemään. Villejä ei ihmisiä lainkaan. No niin, Kapuman. Tiedätkö mitä? Nyt, tai siis juusto. Tiedätkö mitä? Minä en pidä minun nimestäni. Haluan, että olet maailman viisain Digimon koko maailmassa, niin justiis. Joko sulla on nälkä? Juusto! Ota tästä vähän juustomakkaraa. Eikö riitä? Ei sitten. Ota lisää juustomakkaraa. Ole hyvä. Olen täysin samaa mieltä. No, nyt sinä osaat hyökätä. Nyt me... Mitä? Minun vaikka kattaa. Päästä miukkaralle. Turpaa kiinni. Sinne vaan. Thank you. Päkä päkä pässä ja... Hei Akumon, hyvästi! Hyvästi, älä koske minua! Wow! Mitä nyt? Okei, tapellaan. Tapellaan kuule, poika. Älä koske minua. Vai että lyöt sinä minua, minä lyö sinua. Niin. Anna mennä. Apua. Kyllä. Hakkaa se.
myös siltä jotain. Hyvää poika. Ja tjaa. SM Recovery Druppen. Minä menetin rottia, pittäjä. Bitch. Ehkä minun täytyisi kutsua hänet kaupunkiin. Bitch. Tuota noin, excuse me, offia ja deffiä. Voisitko teko te tulla kaupunkiin? Heidän kaupunkiin? Mikä kaupunki? Tulla kaupunkiin? Bitch. Tarkoitatko tätä vanhaa paikkaa? Vanha paikka, offia, deffiä, kaupunkiin, bitch. Okei, te. Häntä. Minä, Akumon, kaupunkiin. Kiva tavalla teidät. Akumon soittasi Okei, selvä. Stop joins the city. Stop liittyy kaupunkiin. Hienoa. Kannattaa yrittää. Jatketaan kysymistä. Eikö sinä jatkan kyselyä? Hauska tavata teidät. Oho, väärä. Mitäs nyt? Täisikö sinua kehittää, Gabumon? Gabumon, käydä vähän kehittämässä sua. Ja. Joo. Kyllä Gabumon mennään, elää sinä huolehdi. Väärä nappi taas. Mitä me kehitetään sulta? Nopeutasi on maailman surkeinta luokkaa. Tarvitset supernopeuden. Hienoa, hyvin juostu. Olette ahkera pieni juusto. Ota tuosta. Mitä? Haluatko jää? Tahdot lisää varmaankin. Ota tuosta. Juustomakkaraa. Hyvä poika. Nyt juostaan lisää. Anna mennä. Agumon. Eikö siis Gabumon? Kutsutko sinä minua juuri Agumoniksi? Nope. Tarvitset kakkaa. Tarvitset HP:ta ihan selvästi. Ihan huvikseen. Noin. Mene sinne, äläkä palaa. Nyt minä palan. Älä vaikeroi. Gabumon, katso nyt mitä se aikaa. Minullakin lähtee ääni. Mitäs minä laitan? Saat tästä vähän juustomakkaroa. Olkaa hyvä. No niin. Tervetuloa, minun uusi bisnekseni on tavaranpitäjä. Minä pidän tavaroita ihmisille. Minä pidän sinun tavaroita ilmaiseksi. Haluatko sinä, että tavaroita varastetaan sinulta? Kyllä. Olkaa hyvä. Minä en oikein tiedä tästä hommasta. Nyt mennään vähän tänne taas. Paitsi että sulla loppuu pian ruokan. Hätä seikkaita. Älä koske minuun. Eikö teillä ole minulle mitään mukavaa? Mahotonta meininkiä. Seikka on saletti. Oi, sieniä. Sä et sienen. Ei olekin hyvä mieli.
pom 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 pom. Lohikäärmeen silmäjärvi. Medium MP, medium MP. Se on tyhjä. Tässä on tyhjä, kun sinä juuri veit sieltä sen medium MP. Se on tyhjä, Herran Jumala. Miten tämä voi olla mahdollista? Dokunemon, dokunemon, doku, doku, doku. Sinne koko joku. Onks täällä mulle mitään sieniä? Tarvii sieniä, saakeli viekko. Tuolla on sieni. Minun syöni vielä. Yritä minun syöntä varastaa. Tatki. Onks täällä sieniä? Eikö oo? Mitä tässä oikein pitäisi nyt tehdä? Gabumon, miksi sinä olet yöeläin? Mä haluan, että sä nukut yöunet nyt. Äläkä ala tanssimaan. Minä en tiedä, mitä minä teen. Minä haluan, että tuo nukkuu, mutta kun eihän se nuku, kun se on yöeläin. Niin justiin se yöeläin on. Miksi sä oot yöeläin? Äläkä toki sillä. Mitä sä teet? Jaa. Minä hakkaan kai. Dokunemon, nyt tapellaan. Et, juuri tätä minä tarkoitan, kun tuo isku on niin surkea. Surkea isku, Gabumon. Gabumon, no niin sait siihen jotain aikaiseksi. Siis tuo on niin surkea tuo hyökkäys, että ei tommosella tee mitään. No lyö puoli tuntia, ei nyt minä lyön tuolta. No niin justi, sano niin. Ja häivät, hyvästi. Typerä Gabumon. Gabumon ei osaa tapella. Mun täytyy vissiin kehittää tää Gabumoni. Gabumoni on niin kauan, että se kehittyy. Eikö siis niin? Gabumon, tiedätkö mitä? Olet hyvin julmana, eikö siis tuhmana tänään. Hyvin tuhma. Saat silti iltapalaa tämän kerran, mutta jos vielä teet tuollaista hommaa, niin sinä et saa enää iltapalaa, ymmärrätkö? Hyvä, Robert.